Moi kaikille, mä oon Katti. Tähän mä teet joulutaika temppuja. Okei, aloitetaan. Numero 1, katoamistemppu. Näettekö sä tän? Joo. Numero 2. Tää on paperitemppu. Tän mun esi-isäni opetti minulle hänen kuoleman pelillänsä. Ota paperi. Merkki. Joo, poggers! Okei, vielä yksi taaketemppu. Tää on erikoinen katoamistemppu, katsokaa tätä. Meillä on mun käden tänne eteen, se häviää. Joo! Ja nyt mä toivon teille hyvää joulua minun uudella joululauluni, jonka kehitin itse. Joulu. Kiitos.